Rautasydän käveli taas yksin metsässä, kaivaten ystäviä rinnalleen. Hän käveli, kunnes huomasi Keijon. Hei sinä siellä. Minä olen Rautasydän. Kuka sinä olet? Hei, minä olen Keijo. Hauska tavata. Kosketuksesta Keijo jäätyi ja se mursi Rautasydämen. Voi ei! Taas tämä tapahtui. En kestä enää. Hän juoksi yksin oman luolansa itkemään. Hänen sydäntään särki. Kyläläiset olivat kyllästyneet siihen, miten Rautasydän aina etsiessään ystäviä jäädytti kylän asukkeja. He päättivät lähteä kostoretkelle luolaan. Kunnes saapui Keiju. Ei, ette voi tehdä sitä. Se on tavallaan pakkasukon tekoisia. Keiju muutti Rautasydämen roihusydämeksi, joten hän ei koskaan enää jäädytä kyläläisiä.